Kiitoksia. — Edustaja Laakso. Arvoisa puhemies! Se on tosiaankin näin, että jos mokaa, niin silloin pitäisi moka tunnustaa. Ja tietysti tässä sähköverkkoasiassa tietysti on pitkälti siitä, minkä takia tästä varmaan keskustellaan vielä tulevaisuudessakin, johtuu siitä, että siitä kuitenkin niin paljon tuli sitä kritiikkiä etukäteen ja sähköverkkojen myymisestä Carunalle. Siitäkin oli niin kovat keskustelut, että se ei ollut ainakaan niin kuin missään nimessä se tilanne niin, etteikö sitä olisi, että se olisi jollekin tullut yllätyksenä, niin kävi. Ja sen takia se on vähän eri juttu, kun tehdään joku virhe. Tietysti se, että tällainen virhe kun on tehty, niin sehän on sanomatta selvää, että sitä on pakko niin kuin sitten korjata jollain tavalla. Ja etenkin tällä hetkellä nyt sitten hallituksen esityksissä ja näissä tulee ottaa huomioon, niin kuin hyvin edustaja Westman on näitä asioita tuonut esiin, eli problematiikka tulee olemaan jatkossakin, jos ei tiettyjä muutoksia tulla tekemään. Monet täällä salissa puhuu siitä, että on kuullut ja on kansalaiset lähettänyt kirjettä, niin mun ei tarvitse sitä tehdä. Mä katson omaa sähkölaskua. Minulla on yksi kappale ulosmitattuja omakotitaloja, jossa on sen verran pakkasvahtia siellä, että se pitää paikat niin sanotusti sulana, ettei putket jäädy siellä. Ja se on sellainen 20-30, kun se kuluttaa virtaa kuukaudessa, mutta satasen lasku sieltä joka ikinen kuukausi tulee, ja mä en pääse siitä eroon niin kuin yhtään millään, koska tilanne on se, että se on pakko pitää, en voi sanoa irti sitä sähköliittymää, koska ongelma on se, että putket jäätyy. Ja nyt olisi kuitenkin ehdottoman tärkeää se, että tämä menisi nyt kerralla maaliin, ja se, että ymmärrettäisiin ottaa koppi siitä, että seuraavan kerran, kun tulee vastaavia juttuja, että kun oikeasti puhutaan paljon niistä ongelmista ja niistä käydään keskusteluissa niin mediassa kuin täällä salissa kuin valiokunnissa ja on asiantuntijoita ynnä muuta, niin pitäisi vaan oikeasti siinä kohtaa, kun me sitä lainsäädäntöä tehdään, niin siinä kohtaa pitäisi niin kuin oikeasti tehdä se kerralla, eikä niin, että tehdään tällainen torso ensin ja sitten ruvetaan niin kuin väännetään vuosi tolkulla siitä ja sitten täällä sitten väännetään siitä. Ehkä sitten todella hyväkin ratkaisu. Se olisi paras jaro silloin yhdellä kertaa se. Koska tämä ei ole ihan ainoa tapaus, missä niin kuin tuntuu siltä, että hälytyskellot on kilkattanut vaikka kuinka paljon ja keskustelua on ollut, mutta siitä huolimatta ei ole tehty niitä korjausliikkeitä, mitä pitää tehdä, ja sitten ne tehdään myöhemmin uudestaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Edustaja Vartiainen. Arvoisa puhemies, täällä on